Nyt alkaa lasten iltasatu. Pehmolelumaailma, karkkikauppa. Veera oli juuri nukahtanut, kun tuttu taika alkoi jälleen hiipiä hänen huoneeseensa, sillä kuten joka yö, pehmolelut heräsivät eloon heti, kun talo hiljeni ja kuu nousi korkealle taivaalle. Ensimmäisenä heräsi tietenkin Nuppu, ei siksi, että hän olisi ollut erityisen virkeä, vaan siksi, että hän oli nähnyt unta karkista. Voi ei, hän huudahti noustessaan istumaan. Mikä hätänä, kysyi Möhö säikähtäen. Uneni loppui kesken. Millainen uni? Löysin maailman suurimman karkkivuoren, ja juuri kun olin pääsemässä huipulle, heräsin. Todella traagista, sanoi Räpsy. Minusta se on, Nuppu vastasi vakavasti. Ja pian kaikki olivat hereillä. Kimala venytteli harjaansa, Pörri järjesteli rusettiaan, Mustis pyöritteli lonkeroitaan, Vinski tarkisti, että kaikki olivat paikalla. 1, 2, 3, 4. Vinski, sanoi Räpsy. Mitä? Me olemme samat pehmolelut kuin eilenkin. Tarkistaminen ei koskaan haittaa. Juuri silloin ikkunan ulkopuolelta kuului pieni kilahdus. Kaikki pysähtyivät. Kuulitteko? Kysyi Kimala. Ääni kuului uudelleen. Nuppu loikkasi ikkunalle. Ulkona näkyi jotakin. Pieni kultainen kirjekuori. Se leijaili ilmassa aivan kuin näkymätön tuuli olisi kuljettanut sitä. Taas kutsu, huudahti Nuppu. Tämä alkaa olla tapa, sanoi Mustis. Kirjekuori laskeutui ikkunalaudalle. Kimala avasi sen. Sisällä oli paksu vaaleanpunainen kortti. Kortista leijui vaniljan ja mansikan tuoksu. Tuoksuu hyvältä, sanoi Pörri. Todella hyvältä, sanoi Nuppu. Kimala alkoi lukea. Hyvät pehmolelumaailman ystävät, teidät kutsutaan tänä yönä avajaisiin. Karkkikujalle on avattu uusi kauppa. Makea maailma, pehmolelumaailman suurin karkkikauppa. Tervetuloa. Kortin alareunassa oli pieni kuva jättimäisestä tikkarista. Huoneessa syntyi hiljaisuus. Sitten kaikki katsoivat Nuppua. Nuppu katsoi kaikkia. Ja seuraavassa hetkessä hän pomppasi ilmaan. Mennään heti. Arvasin tämän, sanoi Räpsy. Minäkin, sanoi Möhö. Minäkin, sanoi Kimala. 15 minuutin kuluttua ystävykset olivat matkalla. Yö oli lämmin. Taivaalla loistivat tähdet. Pehmelulumaailman kadut olivat täynnä elämää. Ja mitä lähemmäs he pääsivät karkkikujaa, sitä makeammalta ilma alkoi tuoksua. Haistan suklaan. Minä vaniljan. Minä hattaran. Täällä tuoksuu ainakin 17 eri karkkia, ilmoitti Nuppu. Miten voit tietää sen? Olen lahjakkuus. Kun he saapuivat perille, kaikki pysähtyivät. Edessä seisoi valtava karkkikauppa. Se oli paljon suurempi kuin yksikään heistä oli kuvitellut. Seinät näyttivät piparkakuilta. Ikkunat kimalsivat kuin karamellit. Katto muistutti vaahtokarkkia. Ja oven yläpuolella loisti suuri kyltti. Makea maailma. Vau, kuiskasi Kimala. Tämä on upea, sanoi Möhö. Tämä on varmasti elämäni tärkein hetki, sanoi Nuppu. Ovet aukesivat, ja ystävykset astuivat sisään. Heti ensimmäisenä he näkivät valtavat karkkihyllyt. Niitä oli kaikkialla. Tikkareita, suklaakarkkeja, vaahtokarkkeja, hedelmäkarkkeja, keksikarkkeja ja karamelleja. Ja monia sellaisia herkkuja, joita kukaan ei ollut koskaan ennen nähnyt. Mitä nuo ovat, kysyi Mustis. En tiedä, vastasi Pörri, mutta ne näyttävät todella herkullisilta. Kaupan keskellä seisoi iloinen pehmelolukettu vihreässä esiliinassa. Tervetuloa, minä olen Toffee, kaupan omistaja. Onneksi olkoon uudesta kaupasta, sanoi Kimala. Kiitos. Olen rakentanut tätä paikkaa 2 vuotta, ja nyt se on vihdoin valmis. Toffee esitteli kauppaa ylpeänä. Yhdellä puolella oli suklaahuone, toisella tikkariosasto. Yläkerrassa sijaitsi Hattara-galleria, ja kellarissa oli kuuluisa salmiakkiholvi. Tämä paikkahan on valtava, sanoi Möhö. Niin on, mutta minulla on pieni ongelma. Toffeen hymy katosi. Ongelma? Millainen ongelma, Nuppu kysyi. Toffee huokaisi. Koko kaupan tärkein karkki on kadonnut. Kadonnut? Kyllä. Mikä karkki? Toffee osoitti tyhjää lasivitriiniä. Sen keskellä oli pieni kultainen kyltti. Siinä luki sateenkaaritähti. Se on maailman harvinaisin karkki, ja tänään sen piti olla avajaisten päätähti. Mutta kun saavuin paikalle, se oli poissa. Nuppu haukkoi henkeään. Kadonnut karkki,
Maailman harvinaisin karkki. Juuri niin. Räpsy pyöräytti silmiään. Toffee nyökkäsi. Yritin etsiä sitä kaikkialta, mutta en löytänyt mitään. No, löysin yhden asian. Hän nosti tiskiltä pienen esineen. Se oli kirkkaan violetti nappi. Tämän. Kimala otti napin käteensä. Se ei kuulu sinulle, niinkö? Ei, en ole koskaan nähnyt sitä. Onpa outoa, sanoi Mustis. Erittäin outoa, sanoi Vinski. Nuppu tuijotti nappia, sitten vitriiniä, sitten nappia ja jälleen vitriiniä. Hänen kasvoilleen ilmestyi tuttu ilme. Se sama ilme, joka tarkoitti vain yhtä asiaa. Uusi seikkailu oli alkamassa. Minä tiedän, mitä tehdään. No mitä, kysyi Möhö. Nuppu hymyili. Etsitään kadonnut karkki. Ystävykset katsoivat toisiaan. Sitten he nyökkäsivät. He olivat jälleen uuden arvoituksen äärellä. Ja tällä kertaa kyseessä saattoi olla koko pehmolelumaailman makein mysteeri. Makea maailma karkkikaupan avajaiset olivat vaarassa mennä pilalle, sillä kaupan tärkein nähtävyys, maailman harvinaisin karkki nimeltä sateenkaaritähti, oli kadonnut juuri ennen juhlan alkua, eikä kukaan tiennyt minne se oli joutunut. Nuppu seisoi vitriinin edessä ja tuijotti tyhjää paikkaa. Tämä on kyllä erikoista, todella erikoista, sanoi Kimala. Ja ennen kaikkea epäilyttävää, lisäsi Räpsy. Toffee-ketju ojensi heille violetin napin. Tämä löytyi vitriinin vierestä. Vinski tutki nappia tarkasti. Se ei ole tavallinen nappi. Mistä tiedät, kysyi Pörri. Koska siinä on kirjailtu tähti. Kaikki kumartuivat lähemmäs, ja aivan todella napin keskellä näkyi pieni kultainen tähti. Onpa outoa, sanoi Mustis, erittäin outoa. Nuppu alkoi tutkia lattiaa. Mitä sinä teet, kysyi Möhö. Etsivä juttuja. Mitä sellaiset ovat? Sellaisia, joita etsivät. Hetken kuluttua Nuppu huomasi jotakin. Täällä. Lattialla näkyi pieniä kimaltelevia hippuja. Ne muodostivat lähes näkymättömän vanan. Mikä tuo on, kysyi Kimala. Toffee hätkähti. Sateenkaarisokeria. Mitä? Sateenkaaritähti jättää sinne jälkeensä. Se on kuin jalanjälki. Siinä tapauksessa meillä on johtolanka, huudahti Nuppu. Kaikki lähtivät seuraamaan kimaltelevaa sokerivanaa. Se johti karkikaupan takaosaan. Suklaahuoneen läpi, tikkariosaston ohi ja lopulta Hattara-galleriaan. Hattara-galleria oli yksi upeimmista paikoista, joita ystävykset olivat koskaan nähneet. Katosta riippui valtavia hattaroita, vaaleanpunaisia, sinisiä, violetteja ja kultaisia. Yhdessä nurkassa oli jopa sateenkaaren värinen jättihattara. Täällä voisi asua, sanoi Nuppu. Sinä nyt voisit asua missä tahansa, missä on herkkuja, huomautti Räpsy. Totta. Mutta sokerivana jatkui edelleen. Yhtäkkiä he kuulivat äänen. Rapinaa. Pientä kahinaa. Kuulitteko, kuiskasi Pörri. Rapina kuului uudelleen. Kaikki jähmettyivät. Sitten suuren hattaran takaa ilmestyi pieni pehmohamsteri. Hänellä oli vihreä liivi ja valtava karkkipussi. Hamsteri säikähti yhtä paljon kuin muutkin. Kuka sinä olet, kysyi Kimala. Minä olen Muru. Työskentelen täällä. Näitkö mitään erikoista tänä yönä, kysyi Möhö. Muru mietti hetken. Itse asiassa näin. Kaikki innostuivat. Mitä? Joku juoksi tästä ohi. En nähnyt kunnolla, mutta hänellä oli violetti takki. Ystävykset katsoivat nappia. Violetti nappi ja violetti takki. Ahaa, huudahti Nuppu. Meillä on epäilty. Tai ainakin johtolanka, sanoi Vinski. Sama asia. Ei ole. Minun mielestäni on. Muru osoitti käytävän päähän. Hän meni kellariin, salmiakkiholviin. Kuulostaa salaperäiseltä, sanoi Mustis. Ja hieman pelottavalta, lisäsi Pörri. Ja täydelliseltä seikkailulle, sanoi Nuppu. Hetkeä myöhemmin ystävykset laskeutuivat portaita pitkin kellariin. Salmiakkiholvi oli valtava. Se muistutti enemmän vanhaa aarreholvia kuin karkkivarastoa. Pitkiä käytäviä, korkeita hyllyjä ja joka puolella purkkeja täynnä karkkeja. Tämä paikka on jättimäinen, kuiskasi Kimala. Täällä voisi eksyä. Tai syödä itsensä ähkyyn, sanoi Nuppu. Silloin he näkivät jotakin. Käytävän päässä vilahti hahmo. Tuolla, huusi Räpsy. Hahmo katosi nurkan taakse. Ystävykset lähtivät juoksemaan. He kääntyivät kulman ympäri, toisen, kolmannen, ja lopulta päätyivät suureen pyöreään huoneeseen. Mutta siellä ei ollut ketään. Mihin hän katosi, ihmetteli Mustis. Näin hänet juuri.
Nuppu katsoi ympärilleen. Sitten hän huomasi jotakin. Huoneen keskellä seisoi pieni pöytä, ja pöydällä oli kirje. Kimala nosti sen. Tässä lukee jotain. Hän avasi kirjeen ja alkoi lukea. Jos etsit sateenkaaritähteä, kaikki hilinivät, olet oikealla jäljellä. Mutta jos haluat löytää sen, sinun täytyy ratkaista 3 makeaa arvoitusta. Ensimmäinen vihje löytyy paikasta, jossa karkit eivät koskaan sula. Mitä tuo tarkoittaa, kysyi Pörri. En tiedä, sanoi Möhö. Minäpä tiedän, huudahti Nuppu. Tiedätkö oikeasti? No en, mutta se kuulosti hyvältä. Räpsy huokaisi. Kimala taittoi kirjeen. Näyttää siltä, että joku haluaa meidän seuraavan vihjeitä ja ehkä löytämään sateenkaaritähden. Mutta kuka, kysyi Mustis. Kukaan ei tiennyt vastausta. Yksi asia oli kuitenkin varma. Kadonnut karkki ei ollut tavallinen katoamistapaus. Ja nyt heidän edessään oli kokonainen arvoitusten ketju. Jossakin makea maailma karkkikaupan salaisessa nurkassa odotti vastaus. Ja ehkä myös henkilö, joka oli vienyt maailman harvinaisimman karkin. Salmiakkiholvin pyöreässä huoneessa vallitsi hiljaisuus, kun Nuppu, Möhö, Kimala, Räpsy, Pörri, Mustis ja Vinski tuijottivat pöydällä olevaa kirjettä, sillä vaikka he olivat löytäneet uuden vihdeen kadonneen sateenkaaritähden jäljille, oli heidän nyt ratkaistava 3 makeaa arvoitusta ennen kuin mysteeri voisi selvitä. Minä rakastan arvoituksia, sanoi Nuppu. Sinä rakastat kaikkea, mikä liittyy karkkeihin, huomautti Räpsy. Se on myös totta. Kimala luki vihjeen uudelleen. Ensimmäinen vihje löytyy paikasta, jossa karkit eivät koskaan sula. Missä karkit eivät koskaan sula, kysyi Mustis. Jääkaapissa, ehdotti Pörri. Pakastimessa, ehdotti Möhö. Avaruudessa, ehdotti Nuppu. Miksi avaruudessa? No koska se kuulostaa hienolta. Vinski alkoi miettiä, hyvin vakavasti. Sitten hänen silmänsä kirkastuivat. Minä tiedän. Mitä, kysyivät muut. Jäätelöluola. Mikä se on? Karkkikaupan pohjoissiiven kuuluisa kylmävarasto. Siellä säilytetään herkkuja, ja siellä on aina pakkasen puolella. Toffeekettu nyökkäsi. Oikeassa olet. Sinne siis, ja niin ystävykset lähtivät matkaan. He kulkivat pitkiä käytäviä pitkin, ohittivat suklaavaraston, ohittivat tikkarihyllyt, ja lopulta saapuivat suurelle siniselle ovelle. Oven yläpuolella luki jäätelöluola. Kun ovi avattiin, viileä ilma tulvahti vastaan. Sisällä kimalsivat jääseinät, jäätelöpylväät, jäähyllyt ja valtavat pakastearkut. Vau, kuiskasi Kimala, tämä on kaunista. Ja kylmää, sanoi Mustis, erittäin kylmää. Nuppu huomasi jotakin ensimmäisenä. Jääseinään oli kiinnitetty kultainen laatta. Sen päällä oli toinen arvoitus. Kimala luki ääneen. Mitä enemmän sitä jaetaan, sitä enemmän sitä syntyy. Hiljaisuus. Karkkia, ehdotti Nuppu. Ei. Hattaraa. Ei. Suklaata. Ei. Lisää karkkia. Nuppu. Möhö mietti hetken. Sitten hymyili. Ystävyys. Kaikki katsoivat häntä. Totta. Mitä enemmän ystävyyttä jakaa, sitä enemmän sitä tulee. Samassa laatta alkoi hehkua. Sen alta avautui pieni lokero. Sisällä oli uusi kirje. Hyvä, huudahti Kimala. Kirjeessä luki, ensimmäinen arvoitus ratkaistu. Toinen vihje löytyy paikasta, jossa makeus näkyy peilikuvana. Peilikuvana, kysyi Pörri. Mitä se oikein tarkoittaa? Tällä kertaa Mustis sai idean. Peilisali. Totta, huudahti Toffee. Meillä on sellainen. Hetkeä myöhemmin ystävykset saapuivat suureen peilisaliin. Huone oli täynnä erilaisia peilejä. Pitkiä, lyhyitä, pyöreitä, kieroja ja hauskoja. Yhdessä peilissä Räpsy näytti metrin korkuiselta. Toisessa Nuppu näytti jättimäiseltä. Tämä on mahtavaa, Nuppu nauroi. Tämä ei näytä yhtään minulta, sanoi Vinski peilille. Peilien keskellä seisoi karkkikeppi. Sen päällä oli uusi arvoitus. Mikä muuttuu suuremmaksi, mitä enemmän siitä otetaan pois? Hiljaisuus. Karkkipussi, ehdotti Nuppu. Ei. Jäätelö, ei. Kakku, ei. Sitten Räpsy virnisti. Kuoppa. Mitä? Jos kaivat maata pois, kuoppa kasvaa. Kaikki hymyilivät. Klik. Toinen lokero avautui. Uusi kirje. Toinen arvoitus ratkaistu. Kolmas vihje löytyy paikasta, jossa sateenkaari syntyy ilman sadetta. Oho, sanoi Kimala. Tämä on vaikeampi. Mutta tällä kertaa Pörri keksi vastauksen ensimmäisenä. Sateenkaarisali. Mikä se on, kysyi Möhö. Toffe osoitti yläkertaan.
Huone, jossa kristallivalot muuttuvat tavallisen valon sateenkaariksi. Mennään. Sateenkaarisali oli ehkä koko karkkikaupan kaunein paikka. Katosta riippui tuhansia kristalleja. Värilliset valot tanssivat seinillä. Koko huone näytti sateenkaarelta. Ja huoneen keskellä odotti viimeinen arvoitus. Mikä on makeampaa kuin karkki, mutta sitä ei voi syödä. Kaikki pysähtyivät. Nuppu mietti. Möhö mietti. Kimala mietti. Sitten Nuppu hymyili. Minäpä tiedän. Oikeastiko? Tällä kertaa kyllä. No? Nuppu katsoi ystävien. Ystävien kanssa vietetty päivä. Hiljaisuus, sitten Kimala hymyili. Se on varmasti oikein. Klik. Koko huone alkoi hehkua. Kristallit säkenöivät, ja huoneen keskelle ilmestyi kultainen laatikko. Laatikon sisällä oli uusi kirje, mutta tällä kertaa mukana oli jotain muutakin. Kartta. Se on kartta, huudahti Mustis. Kimala avasi sen. Kartassa näkyi karkkikaupan salaisin alue. Paikka, jota ei ollut missään esitteessä. Paikka nimeltä Sateenkaarivarasto. Luulen, että olemme lähellä, sanoi Möhö. Hyvin lähellä, sanoi Kimala. Ja ehkä löydämme vihdoin sateenkaaritähden, sanoi Pörri. Nuppu hymyili. Tai ainakin paljon lisää karkkeja. Nuppu, mitä? Mutta syvällä sisimissään kaikki tiesivät saman asian. Kadonneen karkin mysteeri oli pian ratkeamassa, ja sateenkaarivarastossa odotti varmasti vastaus. Sateenkaarisalin kristallit kimalsivat vielä heidän takanaan, kun Nuppu, Möhö, Kimala, Räpsy, Pörri, Mustis ja Vinski tutkivat löytämänsä karttaa. Sillä 3 makean arvoituksen ratkaiseminen oli johdattanut heidät aivan uuden johtolangan äärelle, ja nyt heidän edessään oli paikka, josta kukaan heistä ei ollut koskaan kuullutkaan. Sateenkaarivarasto. Miksi tällaista paikkaa ei ole kaupan kartassa, kysyi Kimala. En tiedä, vastasi Toffee. Olen omistanut tämän kaupan vasta vähän aikaa. Osa rakennuksesta on paljon vanhempi kuin minä. Kuinka vanha, kysyi Mustis. Kukaan ei tiedä. Aika vanha siis. Kartassa näkyi salainen käytävä. Se alkoi karkkikaupan kellarista, kulki seinien sisällä ja päättyi suuren sateenkaaren muotoisen symbolin kohdalle. Tuonne meidän täytyy mennä, sanoi Möhö. Ehdottomasti, sanoi Nuppu. Tämä alkaa olla todella jännittävää ja todella epäilyttävää, lisäsi Räpsy. Hetkeä myöhemmin ystävykset olivat jälleen kellarissa. He palasivat salmiakkiholvin lähelle. Tällä kertaa he tutkivat seiniä tarkemmin. Ja lopulta Vinski huomasi jotakin. Täällä. Yhdessä seinässä näkyi pieni sateenkaaren muotoinen kuvio. Kimala painoi sitä. Klik. Seinä liukui hitaasti sivuun. Kaikki haukkoivat henkeään. Salainen käytävä, huudahti Pörri. Minä rakastan salaisia käytäviä, sanoi Nuppu. Sinä rakastat kaikkea, se on totta. Käytävä oli kapea, mutta kaunis. Seinillä loistivat pienet värikkäät valot. Katto kimalteli kuin tähti taivas. Ja mitä pidemmälle he kulkivat, sitä kirkkaammaksi ympäristö muuttui. Lopulta käytävä päättyi. Heidän edessään oli suuri pyöreä ovi. Oven keskellä näkyi sateenkaaren kuva. Tämä on varmasti oikea paikka, sanoi Kimala. Möhö työnsi ovea. Ovi avautui hitaasti. Kaikki jäivät tuijottamaan näkyä. Sateenkaarivarasto oli valtava. Paljon suurempi kuin yksikään heistä oli osannut kuvitella. Huoneen katto kaartui korkealle. Seinät loistivat kaikissa sateenkaaren väreissä. Ja joka puolella näkyi mitä ihmeellisempiä herkkuja. Vanhoja karkkeja, harvinaisia makeisia, unohtuneita reseptejä. Karkkeja, joita ei ole valmistettu enää missään. Tämä on kuin karkkien museo, kuiskasi Kimala. Tai karkkien aaren luola, sanoi Nuppu. Keskellä huonetta seisoi suuri lasivitriini, mutta se oli tyhjä. Sateenkaaritähti oli varmasti täällä, sanoi Toffee. Mutta missä se on nyt? Silloin heidän korviinsa kantautui ääni. Pieni niiskutus. Kaikki pysähtyivät. Kuulitteko, kysyi Mustis. Ääni kuului uudelleen. Se tuli huoneen toiselta puolelta. Ystävykset lähtivät seuraamaan sitä, ja lopulta he löysivät äänen lähteen. Pienen pehmoketun. Hän istui yksin nurkassa. Hänen vieressään loisti kirkkaasti sateenkaaritähti. Me löysimme sen, huudahti Nuppu. Pehmoketto säikähti. Älkää ottako sitä pois. Kaikki pysähtyivät. Mitä, kysyi Kimala. Pieni kettu pyyhkäisi silmiään. Minä tiedän, että se kuuluu kauppaan, mutta en halunnut varastaa sitä.
Miksi sitten toit sen tänne, kysyi Möhö lempeästi. Kettu katsoi maahan. Minun nimeni on Kide, ja minä työskentelen täällä. Olin järjestelemässä varastoa. Sitten löysin tämän huoneen ja tämän vanhan kirjan. Hän ojensi heille pölyisen kirjan. Toffee avasi sen. Kirjan ensimmäisellä sivulla oli kuva sateenkaaritähdestä. Sen alle oli kirjoitettu: sateenkaaritähti ei ole tavallinen karkki. Se valmistetaan vain kerran 10 vuodessa. Sen tarkoitus on tuoda iloa kaikille. Kide huokaisi. Kun luin kirjan loppuun, minä huomasin jotain. Mitä? Kysyi Kimala. Kukaan ei enää muistanut tätä paikkaa. Ei näitä vanhoja herkkuja, ei niiden tarinoita, ei mitään. Ystävykset katsoivat ympärilleen. Huone todella näytti unohdetulta. Minä halusin näyttää tämän muille, Kide jatkoi. Halusin, että joku näkisi tämän paikan, mutta en tiennyt miten. Joten otit sateenkaaritähden, sanoi Räpsö. Niin, se oli tyhmästi tehty. No ehkä vähän, myönsi Kide, mutta tarkoitukseni ei ollut paha. Hiljaisuus laskeutui huoneeseen. Nuppu käveli hitaasti Kiteen luokse. Tiedätkö mitä? No, tämä muistuttaa minua yhdestä toisesta seikkailusta. Mistä? Huvipuistosta. Sielläkin joku pelkäsi, että hänen paikkansa unohdettaisiin. Muut nyökkäsivät. Kide katseli heitä yllättyneenä. Mitä sitten tapahtui? Nuppu hymyili. Me autoimme, ja aiomme auttaa sinua nytkin. Kide kohotti kulmiaan. Oikeastiko? Tietysti, tämä paikka on upea. Kaikkien pitäisi nähdä se. Toffeen silmät kirkastuivat. Odottakaa, minulla on idea. Mikä? Kysyi Kimala. Avajaisjuhlat eivät ole vielä alkaneet kunnolla. Entä jos avaamme myös sateenkaarivaraston? Ja teemme siitä osan kauppaa. Kaikki innostuvat välittömästi. Loistava idea, mahtava idea. Herkullinen idea, lisäsi Nuppu. Se ei ole herkku, mutta voisi olla. Kide hymyili ensimmäistä kertaa, ja sillä hetkellä kaikki ymmärsivät, että mysteeri oli lähes ratkaistu. Mutta yksi asia oli vielä tekemättä. Sateenkaaritähti täytyi palauttaa, ja avajaisjuhlat olivat vasta alkamassa. Sateenkaarivaraston salaisessa huoneessa vallitsi aivan erilainen tunnelma kuin hetki sitten, sillä kadonneen sateenkaaritähden mysteeri oli viimein ratkennut, eikä kyse ollutkaan ilkeästä varkaudesta tai pahasta suunnitelmasta, vaan pienestä pehmoketusta nimeltä Kide, joka oli pelännyt, että vanha ja upea sateenkaarivarasto unohtuisi kokonaan. Nuppu, Möhö, Kimala, Räpsy, Pörri, Mustis, Vinski, Toffe ja Kide seisoivat yhdessä suuren vitriinin äärellä. Ja vitriinin keskellä loisti kirkkaasti maailman harvinaisin karkki, sateenkaaritähti. Se säteili pehmeää valoa kaikkiin suuntiin. Sen pinta vaihtoi väriä hitaasti, punaisesta oranssiin, oranssista keltaiseen, keltaisesta vihreään ja edelleen siniseen, violettiin ja takaisin alkuun. Se on vieläkin hienompi kuin kuvittelin, kuiskasi Kimala. Niin minustakin, sanoi Möhö. Minä kuvittelin syömäni sen, sanoi Nuppu. Nuppu! Vitsailin vain. Toffe nosti sateenkaaritähden varovasti tassuihinsa. Nyt meidän täytyy palauttaa tämä, ja nopeasti, avajaiset odottavat. Kide katsoi maahan. Oletteko varmoja, ettei kukaan suutu minulle? Nuppu käveli hänen viereensä. Tiedätkö mitä? Kaikki tekevät joskus virheitä, mutta sinä yritit tehdä hyvän asian vähän väärällä tavalla. Niin kai, ja nyt korjaamme sen yhdessä. Kide hymyili. Ensimmäistä kertaa koko yön aikana hän näytti aidosti iloiselta. Pian koko joukko lähti takaisin kohti kaupan pääsalia, salaisen käytävän läpi, kellarin kautta, portaita pitkin ylös, ja lopulta takaisin suureen avajaistapahtuman keskelle. Kun he saapuivat paikalle, makea maailma oli täynnä väkeä. Pehmoleluja oli saapunut kaikkialta pehmolelumaailmasta. Nalleja, pupuja, kettuja, pandoja, yksisarvisia, lohikäärmeitä, pingviinejä ja vaikka mitä muuta. Kaikki odottivat, kaikki kuiskailivat, kaikki ihmettelivät. Missä sateenkaaritähti on? Löytyykö sitä koskaan? Onko juhlat pilalla? Toffe nousi suurelle korokkeelle. Hän nosti tassunsa ilmaan. Hyvät ystävät, koko sali hiljeni. Minulla on uutisia. Kaikki odottivat. Toffe nosti sateenkaaritähden näkyviin. Sali räjähti hurrauksiin. Se löytyi, mahtavaa, hurraa, valot välkkyivät. Musiikki alkoi soida ja koko kauppa täyttyi ilosta. Mutta Toffeella oli vielä toinenkin uutinen. Eikä siinä vielä kaikki, yleisö hiljeni uudelleen. Tänään avataan myös uusi osa makeaa maailmaa. Paikka, joka on ollut piilossa vuosien ajan. Sateenkaarivarasto. Kaikki hämmästyivät. Mikä se on? Missä se on? Voiko sinne mennä? Kyllä voi, huusi Toffee.
Sali puhkesi jälleen aplodeihin. Kide seisoi hieman syrjemmässä. Hän ei ollut koskaan kuvitellut, että näin tapahtuisi. He pitävät ideastasi, Kimala kuiskasi. Näköjään, ja syystäkin. Hetkeä myöhemmin avattiin suuret ovet. Vieraat pääsivät ensimmäistä kertaa näkemään sateenkaarivaraston. Kaikki rakastuivat siihen heti. Vanhoihin karkkeihin, vanhoihin tarinoihin, harvinaisiin herkkuihin ja salaisiin resepteihin. Tämä paikka on upea. En tiennyt, että tällainen on olemassa. Haluan tulla tänne uudelleen. Kide hymyili leveästi, ja juuri silloin Nup huomasi jotakin. Sateenkaaritähti alkoi loistaa tavallista kirkkaammin. Katsokaa, kaikki kääntyivät. Tähti säteili nyt niin kirkkaasti, että koko sali täyttyi pehmeästä sateenkaaren väristä valosta. Valo levisi kattoon, seinille, lattialle ja lopulta koko makeaan maailmaan. Yleisö haukkoi henkeään. Mitä tapahtuu, kysyi Pörri. Vanha kirja antoi vastauksen. Toffe avasi sen nopeasti ja löysi sivun, jota ei ollut aiemmin huomannut. Hän alkoi lukea ääneen. Kun sateenkaari tähti tuo yhteen ystäviä, iloa ja yhteisiä muistoja, sen todellinen taikaa herää. Oho, kuiskasi Kimala. Eli se ei ole vain karkki. Ei, sanoi Toffe, se on myös juhlan tähti. Sateenkaarin valot tanssivat koko salin yllä. Kaikki nauroivat, kaikki tanssivat, kaikki pitivät hauskaa. Ja pian alkoi suuri juhla. Järjestettiin karkkiaiheisia pelejä, rakennettiin maailman korkein vaahtokarkkitorni, pidettiin tikkarien pyörityskilpailu, ja jopa Vinski osallistui tanssikisaan. Minä näin tuon, sanoi Räpsy. Mitä? Sinä tanssit. En tanssinut. Kyllä tanssit. Liikuin vain rytmikkäästi. Se on tanssimista. Ei välttämättä. Kaikki nauroivat. Yö kului nopeasti, liian nopeasti. Ja lopulta ensimmäiset aamun säteet alkoivat näkyä ikkunoista. Pehmolelujen oli lopulta aika lähteä kotiin. Toffe halasi ystävyksiä. Kiitos, te pelastitte avajaiset ja paljon enemmänkin. Kide halasi heitä myös. Tulkaa pian uudelleen. Tulemme varmasti, sanoi Möhö. Varsinkin jos täällä on herkkuja, sanoi Nuppu. Tiesin, että sanoisit noin, huokaisi Räpsy. Kotimatkalla ystävykset kulkivat hiljaisen pehmolelumaailman halki. Tähdet alkoivat vähitellen himmetä, aamu lähestyi ja pian he olivat jälleen Veeran huoneessa. Yksi toisensa jälkeen he palasivat omille paikoilleen. Juuri ennen kuin päivän taika pysäytti heidät liikkumattomiksi, Nuppu vilkaisi ystäviään. Tiedättekö mitä? No mitä, Kimala kysyi. Minusta maailma on paljon hauskempi paikka, kun saan sen jakaa ystävien kanssa. Möhö hymyili. Niin minustakin. Sitten huone hiljeni, aamu saapui, ja kuten aina, pehmelelut näyttivät olevan aivan tavallisia pehmoleluja. Mutta jos joku olisi katsonut tarkasti Nupun tassua, hän olisi ehkä huomannut siihen tarttuneen pienen sateenkaaren värisen sokerikiteen. Merkkinä siitä, että yön seikkailu oli ollut aivan todellinen. Nyt loppuu lasten iltasatu, pehmolelumaailma ja karkkikauppa. Kiitos kun kuuntelit tarinan, muista tilata kanava ja ennen kaikkea nuku hyvin.